Tervetuloa Sijoitussummittiin, ja nyt on ohjelmistoyhtiö QT Group ja toimitusjohtaja Juha Varelius. Tervetuloa. Kiitos. Käydään ensiksi vähän läpi yhtiötä, että minkälaisia ohjelmistotuotteita, palveluita teillä on, mihin QT:n teknologiaa tänä päivänä käytetään? No QT on, mehän siis myydään ohjelmistokehitystyökalua, eli meidän pääasialliset käyttäjät tai meidän käyttäjät on ohjelmistokehittäjiä. Ja heidän työnsä tehostuu merkittävästi, kun he käyttää meidän työkaluja ja mihin meitä käytetään, niin QT:lla voi tehdä tämmöisiä käyttöjärjestelmästä riippumattomia applikaatioita, eli teet applikaation kerran ja sitten se toimii sujuvasti eri laitteissa. Tai sitten sä voit tehdä myöskin graafisia käyttöliittymiä. Ja nyt kun tämä digitalisaatio etenee ja korona-ansiosta vähän nopeamminkin vielä, niin laitteita kytketään enenevässä määrin nettiin ja graafisia käyttöliittymiä tulee vähän joka paikkaan. Eli jonkunnäköistä digitaalista näyttöä löytyy tänä päivänä jo niin kuin jääkaapista ja pesukoneesta ja autoista nyt puhumattakaan. Ja QT:t käytetään itse asiassa noin 70 toimialalla. Eli hyvin monesta laitteesta löytyy tänä päivänä graafista käyttöliittymä. Joo, onko ne nimenomaan niin kuin kuluttajatuotteita, missä sitä käyttöliittymää käytetään? Joo, QT:lla voi tehdä hyvin monenlaisia asioita, että QT:ta käytetään siis niin kuin on laivojen komentosiltoja, näitä näyttöjä on rakennettu QT:lla ja käyttökohteita on hyvin, hyvin monenlaisia, mutta meidän ansaintamalli on sellainen, että me laskutetaan per kehittäjä kehittäjälisenssiä, eli niin kuin jokaiselle kehittäjälle kehittäjälisenssi, mutta sen lisäksi me sitten myöskin laskutetaan tämmöistä jakelulisenssiä per tuote. Ja meille yhtiönä niin kaikkein kiinnostavimmat ja parhaimmat asiakkaat, jos näin voisi sanoa, on sellaisia yhtiöitä, jotka valmistaa tuotteita suuressa volyymissa, koska silloin se meidän jakelulisenssi ja tulo on suurin mahdollinen. Ja se on se, mihin me keskitytään. Et QT:lla voi tehdä desktop-sovelluksia ja vaikka mitä, mutta nämä sulautetut järjestelmät ja laitteet on se, mikä meitä kiinnostaa eniten. Joo. No onko siellä jotakin semmoisia asiakassegmenttejä tai toimialoja, jotka on niinku selkeästi erottuu muista, että jos niitä oli se 70-80? Niin. Joo, on. Joo. Eli autoteollisuushan meillä on yksi selkeä segmentti ja QT-vahvuus siellä on se, että QT:lla voi rakentaa sen koko digitaalikokpitin, voi tehdä kaikki näytöt, mitä autossa vaan kuvitella saattaa. Ja sitten on esimerkiksi kuluttajaelektroniikka on yksi, eli juuri mainitsemani pesukoneet ja vastaavat, niin se on. Sitten on lääketeollisuus ja näin päin pois. Joo. Ja kuinka suuri yhtiö nykyään QT on? No, meitä on tällä hetkellä noin 350 henkeä. Me ei ole nyt H2 tai Q2, kun tämä korona alkoi, niin uusien henkilöiden palkkaaminen oli melko se hidasta. Mutta nyt me on palkattu kyllä, niin kun, nyt me on alettu palkkaamaan lisää henkilöitä. Meidän viime vuoden liikevaihto oli vähän alta 60 miljoonaa ja kasvuhan on kovaa, niin kuin tiedät. Joo, kyllä. No entä sitten paljonko on kansainvälisen liiketoiminnan osuus tästä 60 miljoonasta? Kaikki. Joo, siis meillä on Suomessa ihan muutamia asiakkaita, että kyllä me ollaan hyvin voimakkaasti kansainvälinen yhtiö, että meidän liiketoiminta on maailmalla ihan, ettei meillä Suomessa ole paljon mitään. Joo, ja 2016 lähtien olette ollut pörssiyritys. Joo. Niin taisi sanoa, että itsenäinen pörssiyritys. Kyllä, kyllä. Ja silloin oli jo tämmöiset taloudelliset tavoitteet aika pitkälle asetettu noin 5 vuoden päähän, niin kerrotko vähän niistä ja miten, ootteko reidarilla? Joo, me ollaan me asetettiin siis tavoitteet ensi vuonna, silloin 2016 asetettiin tavoitteet, 21 olisi 100 miljoonaa liikevaihtoa ja 15% tai enemmän EBITiä. Ja tähän asti ollaan oltu niin kuin niissä tavoitteissa, mitkä silloin maalattiin, niin ollaan kyllä oltu niin kuin hyvinkin johdonmukaisesti. Ja nyt sitten julkaistiin uusi strategiakausi, joka päättyy vuoteen 2025, ja siinä me on sanottu, että me kasvetaan 15% year on year, ja siitä kun matikkaa vähän tekee, niin päätyy sinne 175 miljoonaan noin. Joo. No jos verrataan analyytikoiden ennusteisiin tätä kuluvaa vuotta, niin QT:lla on mennyt kohtuullisen hyvin, että ennustettu ylitetty aika reippaasti, niin mitä niin se on? Me tehtiin niin muuten myöskin viime vuonna. Joo, kyllä, mutta jotenkin se on niin kuin ehkä korostunut nyt, koska nyt on kuitenkin tämmöinen koronakvartaali takana, niin silloin vielä niin kuin erottunut selkeämmin. Niin mitkä siellä on niin kuin tekijät siellä kasvun ja kannattavuuden taustalla? No se on nämä jakelulisenssitulot, että nyt on hyvä tietysti sanoa, että
mun mielestä niin kuin aika monet yhtiöt ylitti analyytikoiden ennusteet Q2:lla, varsinkin tuloksen osalta, että tulokset oli parempia kuin analyytikot ennusti ja mikä tuli kustannussäästöjen kautta ja se mikä meillä nyt sitä liikevaihtoa kasvattaa, niin se on ne jakelulisenssitulot ja kun sitä tulee aika paljon näistä kuluttajatuotteista, niin kyllä meilläkin niin kuin näkyy kuluttajatuotteissa se, että se kasvun kulmakerroin on pienempi. Eli autotehtaitahan ihan suljettiin esimerkiksi koronan aikana ja näin, mutta se on tietysti, niin kuin sanoin, niin se on vain kasvun kulmakerroin, että kyllä meidän kasvu jatkuu edelleen. Ja sieltä se tulee. Sitten se, että meillä tuli hyvä tulos tai ennustetta parempi tulos, niin se johtuu kyllä niin kuin osittain siitä, että ei rekrytty. Matkustuskulut oli käytännössä nollassa. Ja mä en nyt jatkossa näe, että korona tai ei, niin rekrytä täytyy, itse asiassa matkustaakin täytyy. Me ei niin kuin Suomi sen enempää kuin muutkaan maat ei voi enää niin kuin sulkea koko yhteiskuntaa jatkossa, että kyllä niitä kulujakin sieltä alkaa tulee. Joo, mutta että tavallaan koronan vuoksi ei tarvitse olla huolissaan niin kuin teidän liiketoiminnan kasvusta tai näkymistä? No ei, tällä hetkellä ei näytä siltä, että kyllä meillä niin kuin sanotaan silleen sisäisesti, mähän tiedän mitä me odotettiin ja missä me ollaan, niin kyllä meillä, niin kuin, kyllä meillä niitä jakelulisenssejä vähemmän tulee. Että kyllä siinä niin kuin on hidastumista tapahtunut, mutta niin kuin mä sanoin, niin se on kasvun kulmakertoimen pienenemistä, että se edelleen kasvaa ihan hyvin ja mä oletan, että tässä niin kuin, tätä nyt kestää muutamia kuukausia ja sitten todennäköisesti vähän patoutunuttakin kysyntää taas lähtee elpymään ja sitä kautta mä en niin kuin, ihmiset voi niin kuin hetken aikaa siirtää auton hankintaa tai pesukoneen hankintaa, mutta ei kovin kauan. Joo. No mikä on teidän ohjaus koko vuodelle tai mitkä on niin kuin näkymät loppuvuodelle? No me on pidetty meidän ohjaus itse asiassa. Me ohjattiin viime syksynä, että me kasvetaan tänä vuonna 20% year on year ja tehdään voitollinen tulos. Ja me ei itse asiassa muutettu sitä niin kuin keväällä, eikä me ole muutettu sitä, että me pitäydytään siinä ohjeistuksessa, mikä me annettiin viime syksynä, eli tänä vuonna kasvetaan 20% year on year, tehdään voitollinen tulos ja uskon kyllä, että se tehdään. Joo. No, yhtiön kurssi on kehittynyt erinomaisesti, se on varmaan kyllä yhtiössä huomattu. Niin onko se kasvu tavallaan se, että mihin sijoittaja nyt tavallaan haluaa sijoittaa, pysy omistajana? Onko se nimenomaan se kasvu, kannattavuus, ne megatrendit siellä taustalla? Miksi yhtiön kannattaa sijoittaa? No mä en tietysti ole mikään osakeanalyytikko enkä osakemarkkinoiden erityisasiantuntija, mutta kyllähän meillä tietysti se, että mistä yhtiön arvo muodostuu, niin siellähän on aika paljon siinä arvossa tietysti tulevaisuuden odotuksia ja tulevaisuuden kasvua ja kyllähän meillä tietysti odotetaan sitä, että kun kasvua tulee, niin kyllähän meidän kannattavuus tulee paranee merkittävästi. Ja mistä se kasvu tulee, niin se tulee niistä jakelulisensseistä, että mehän on tehty siis sopimuksia jo niin aikaa sitten, ja nyt niitä tuotteita tulee markkinoille, ja sieltä tulee sitä jakelulisenssituloa. Eli meillä tulee liikevaihto kasvamaan merkittävästi nopeammin kuin meidän kulurakenne, jolloin sieltä se arvostus tulee. Ja kasvuyhtiönä me halutaan pysyä vielä niin kuin pitkälle tulevaisuuteen. Joo. Eli voiko sanoa, että bisnesmalli on niin sanotusti skaalautuva? No sitähän se on. Joo. Kiitos haastattelusta. Kiitos.